No niin, kyllä remontireiskalla kuule hommat hoituu tuolta. Äkkiä tänne Raskonneelle kuule vortikulle tuota niin pahettiin kesää tossut siihen ja vähän noita kärkiä väräjettiin tuosta keulasta tuolta rattaasta, kun ne vinksotti murskettahan niin siellä tippu. Kuskille pitäis panna Reino tossut ja ne vaan säätää sopeen. Niin kyllä täällä hommat tapahtuu Raskonnella. Täällä on, tämä sanoiko se, että mikä puoli tämä oli? Kevyt puoli. Tämä oli kevyt puoli, täällä saattaa hommat kevyemmästi. Joo. Tuolla on sitten raskas puoli, missä on sitten semmoiset työmiehet. Raskaa kalosta. Siellä on kovempi homma, mutta ei, kyllähän tämä kevyt puoli on hyvä. Eikö se on mukavimpi olla tuolla kevyt puolella töissä? Joo, se no, ei, ei ole niin raskasta täällä, joo. Mutta kiitos. Suosittelen kaikille, että voisi tulla tänne Raskonne tuomaan isoa konetta, pientä konetta, sätkäkoneesta lähtien sitten. Että täällä huoletaan ja hoidetaan.